Hyvää alkanutta viikkoa. Tänään maanantai 6. helmikuuta 2023. Minä olen täällä veturilla. Sormetkin tuli peliin. Mulla on aina sormet vähän pelissä. Kävin tossa kaupassa. Nyt ei tällä kertaa mitään itselleni. Mä ajattelin tehdä semmoista tonnikalaa. Pasta sötkötystä tänään ruuaksi, mutta kissalle, kun ne, jotka omistaa kissan tai kissoja, niin tietää ehkä, että jotkut kissat saattaa olla vähän nirsoja tuon ruuan suhteen, että jos eilen joku oli hyvää, niin se ei välttämättä ole tänään hyvää ja näin pois päin. Meillä on yksi noista meidän kissoista semmoinen. Pitää vaihella. Mutta toisaalta mä en voi syyttää tätä kissaa kyllä missään nimessä, koska vaihteluhan aina virkistää, niinhän sitä sanotaan. Eihän miekään nyt pelkkää hernekeittoa söisi viikosta toiseen, vuodesta toiseen. Pitäähän se nyt joka päivä saada jotain vaihtelua tähän elämään. Mutta tämmönen maanantain terveinen. Kaikille oikein rattoisaa viikkoa. Ehkä tuossa loppuviikosta on jotain tulossa, jotain ohjelmistoa. Mutta katsotaan sitten, mitä se ohjelmisto on. Mie lähden nyt kotiin. Palataan tässä varmaan viikon varrella vielä jotain videoa pukkaan. Palataan niin. Oikein hyvää viikkoa. Moi moi!